Nämä uudet vuodet on siitä hyviä, että jää juomia jäljelle ja mitäs sitten kun niitä jää, niin niitähän täytyy juoda. Näinhän se yleensä menee. Tässä tämmönen kuoharipullo, joka on jäi uudesta vuodesta ylimääräiseksi, niin perkele, pakkohan se on juoda, kun juopa vaan ei jala. Se on eri asia, että saako juopa tämmöistä pulloa auki. Katsotaan. Löyhellä pois vaan mitkä helvetti nuo onkaan. Ja sitten tästä kai tän pitäis lähteä. Noin ja sitten vaan. No. Tää sitten on nimenomaan kuohuviiri. Mutta ei mitään muuta kuin kippis ja kula. Hyvää on. Kiitän.